Toka yö on ohi, Lofotel. Oho, tän tapahtuu jotain tosi luovaa täällä huoneessa. Itse James Baliraki tekemässä uutta musiikkia. Aurinkoinen päivä, ei oo pilviä. Hemmetin hyvä. Ollaan oltu onnekkaita. Sään suhteen ei oo onneksi satanut täällä. Täällä on epämääräisiä purkkeja tällä puolalaisella Airbnb-isänä. Mä en tiedä, mitä tässä tapahtuu. Mut me epäiltiin, että jonkin sorti fermentaatiota. Ootko valmis, jos lähetään siis puolen tunnin? Tasan yhdet. Joo. Lähetään. Joo. Ei. Sit lähetään. Kuvaan, kun sä kuvaat. Joo, mä sain mun fotokset. Heitetäänpä lisää tämmösiä. Kyllä. Kun ne Lofot ja kaikkein eeppisimmät nähtävyydet on just tällä reitillä, mikä me mennään tänään. Toi lammas on ihan ajettu. Nää pähkinät kyllä pierrättää ihan v***sti. Pakko sanoa, että tässä tulee taas ihan liian helppoa. Tytöt sanoi, että niillä meni 50 minuuttia, eli mun arvion mukaan meillä menee semmonen puoli tuntia. Mitäpä sellaista? Päästään just sopivasti auringonlaskuaikaa. Mut joo, helppo. Helppo vaellus taas. Ja joo, tää on ihan alku, mut. Silti hengästyttää. Niin kuin sanoin. Liian helppo. Vai mitä? Oho, mikä Mordor. Mitä perseestä? Mut samalla ihan helppoa. Liian helppoa. Niin, vituttaa. Haluaisi vähän haastetta. Mikä? Erittäin kaunis näkö. Huijaat sä? Tää on kuin sarkasmi. Me tehtiin se. Mitä? Tuli luomaan tänne lisää toivoa tälle arsenaalille, että ne menee niin hiton huonosti. Se ainakin pitää lämpimänä, siksi kannattaa aina katsoa jotain kotissa. Ja matkalla alas. Ja niin kuin ihan alussa sanottiin, niin tää oli liian helppo. Ja oli ihan liian helppo. Mutta hitonmoiset maisemat tuli. Uskomaton paikka. Taivas oli niinku pinkki. Pinkki ja sininen ja
Kaikki värejä. Kaukohan meillä meni ylös. Oliko se just joku 50? Mä sanoin, että 49, kun ne tytöt sanoi, että 50, niin... Ainakin 49. Ehkä vähemmän, ehkä se 45 kanssa. Paitsi me ei tiedä, menis ne sinne ihan huipulle, missä se ranskalainen. Totta. Heti. Joo, mä en usko. Vuorten laskeutumisopas osa 2. Ja tällä kertaa käytetään samaa tekniikkaa, eli suoraa. Tää on maailman helpoin tapa laskeutua vuorta. Tää ei oo tosi nössöille, jotka haluu vähän kiertää. Tässä mennään, tiiätsä, ihan suoraan. Mahdollisimman suoraan. Linnunrata on kaikkein nopein tapa. Tää on kaikkein nopein tapa päästä perille. Näin. Siinä on pieni puu, ei haittaa. Nyt mennään ohi näin. Oi. Pieni tämmönen hallittu kaatuminen. Ja ollaankin perillä. Jalat ei enää kanna. Me tehtiin se. Siis ei siinä ole mitään ihmeellistä. Tuo oli kuitenkin niin helppo, mutta pitää sitä vähän juhlia. En tiedä näkyyks toi, mutta tossa revon tuli tuolla vuorten takana. Ois ollut siisti tavallaan olla tähän aikaan tuolla vuoren huipulla kuvata noit, mut ois ollut vähän liian vaarallista tulla alas. Nyt syömään me löydettiin tämmönen ravintola Underhuset. Kauhean monet paikat ei oo enää auki tähän aikaan. Kello on kohta 9. Jotenkin täällä menee kaikki tosi aikaisin kiinni. Saatiin just ruoka. Mulla on tämmönen hirviburgeri. Jimillä on taas vanha kunnon bacalao. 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 Kyllä. Bacalao. Tänään ei olla syöty mitään kunnollista. Pähkinöitä hedelmiä. Eikä oikeesti muuta. Ollaan syöty ja pitää siellä kauppa löytää. Onko siellä niitä revontulia vielä? Kyllä nyt vähän tuolla suunnassa on vielä jäljellä. Näetsä? Niitä oli enemmän kuin mä kävin autolla. Mihin sä meet? Tuossa oli tosi kiire. Hyvä kohta. Meillä on vähän kiire. Lähdetään sitten. Ei vitsi, olisi pitänyt katsoa mihin asti kävelet. Joo. Oli katsoa kuvia. Tätä me ei samalla. Ei ole vielä päästy. Me ei olla vielä päästy. Mut siis se pointti oli, että Visu otti älyttömän makeet kuvia. Ja se otti iPhonellään. Okei, tästä ei niin hyvin näy, mutta Ehkä mä lisään sen tähän videoon, että se näkyy, joo. Onko se nyt tässä? Se on nyt siinä, joo. Kosket mä siihen. Kosket. Pystyn mä liikuttaa sitä, joo. Voit. Liikutan sen. Okay. Mä työnnän sen ulos kuvasta. Okei. Okay. Menikö se pois? Joo. Wow. Magic, what is this sorcery? No, me jatketaan kuva-analyysiivissä. Kyllä. Eli me tehdään aina väli tätä. Semmoisessa luovassa tilassa iltaisin. Iltateen jälkeen me analysoidaan näitä kuvia, mitä me ollaan päivän aikaa otettu. Ja nyt meillä on jutut kesken, meidän pitää jatkaa.